Martina Aittolehti on meikäläisen vieressä ja itse asiassa nyt on pakko kertoa. Martina on mukana Supin uudella Vain elämää -kaudella, joka nähdään keväällä 2018. Martina, sulta on kuule albumeja pukkaistu ulos useampi kappale. Sä oot ollut viisukarsinoissa mukana. Olitko miten yllättynyt, kun sua pyydettiin mukaan tähän ohjelmaan ja tälle uudelle kaudelle? Niin, no joo. No, oon mä muutaman kerran oon miettinyt, että miksei mua ole pyydetty, mutta iloinen uutinen oli, kun pyydettiin mukaan ohjelmaan, ja on tosi kyllä täysillä messissä ja suuri kunnia saada olla näin hyvien artistien kanssa. No, Vain elämäohjelmassa nähdään paljon tunteita ja siellä on perinteisesti itketty siellä pöydän päädyssä puolin ja toisin. Miten sun kohdalla, oot sä kovin tunteellinen, että nähdäänkö siellä myös paljon kyyneleitä? Mitä sä luulet? No, kyllä mä uskon, että ohjelmassa tullaan kyynelehtimään. Omaltakin Martina-albumilta siellä oli kaksi erittäinkin herkkää biisiä ja muistan kyllä keikkahetkinä, kun vedettiin niitä biisejä, niin kyllä ne aina nosti tunteet pintaan, ja sama pätee kyllä sitten muiden artistien biiseihin. Kyllä mä uskon, toivotaan näin. Minkälainen hetki se on, kun sä tulet näkemään, että muut tulee laulaa sun biisejä? Onko se herkkä hetki? No, mä uskon, että siellä tulee olemaan herkkiä hetkiä, mutta myös todella semmoisia iloisia ja hyvän fiiliksen hetkiä. Jännittävä se on. Apua. Kun tämä uusi kausi starttaa, niin voisiko tämä tarkoittaa vai tarkoittaako tämä sitä, että Martina, lisää musiikkia on tulossa, koska monta kertaa tämä ohjelman yhteyteen myös laitetaan julkaisuun uutta musaa. Ja sulla on nyt kuitenkin muutama vuosi tässä ollut, että ei ole saatu kuulla uutta matskua, eli miten on? Niin, no, kyllä sitä varmaan uutta matskua tehdään. Tässä on paljon muutoksia tehty elämään, että on raivannut tilaa niin sanotusti tälle musiikille, että mä pystyn tätä täydellä sydämellä tällä kertaa tekemään. Mahtavaa, tämä on hieno kuulla. Vain elämäohjelma on tuonut esille aika monesta artistista ihan uusia puolia. Se voi näkyä musiikissa tai vaikka ulkonäöllisesti. Miten sun kohdalla? Tuleeko tämä esittelemään ihankin uudenlaisen puolen susta, Martinasta, mitä me ei välttämättä vielä tiedetä? Niin, mun albumista, Martina-albumista on aika paljon, että kyllähän mä oon kasvanut ja muuttunut tässä välissä aika paljonkin. Mä uskon, että se Martina, mikä silloin nähtiin mun albumin äärellä, niin nähdään Potenssiin 2. Mä uskon, että on paljon annettavaa. Onko se jotain juttuja, mitä sä haluaisit paljastaa itsestäsi tai mitä? Niin, no, sä et välttämättä nyt kerro vielä, mutta olisiko jotain semmoista, tai tiedät sä, että on olemassa jotakin semmoisia puolia, mitä sä ehkä tulet vasta paljastaa sitten tällä uudella kaudella? Niin, ehkä mä tuun näyttämään muita taitoja sitten, että nythän on nähty vasta niitä lauluja, tanssitaitoja, että ehkä siellä tulee jotain instrumentin soittamista. Katsotaan. Kenen toisen artistin kappaleita sä haluat erityisesti päästä esittämään? Mitä sä oikein odotat erityisesti? Onko joku artisti tai joku kappale, mikä nyt tulisi ensimmäisenä mieleen, että mitä odotat, että tämä voisi olla kiva veto? No, kyllä Arttu Lindemannin Läikkyy-biisistä olisi makea tehdä semmoinen Nine Digits-tyyppinen todella öykkäri veto. Öykkäribiisihän se onkin, mutta vielä vähän reteempi. Millainen siitä tulee, kun Martina otetaan messiin? Siitä tulee kova. Vain elämää -kuvaukset on aina vähän sellainen pieni mysteeri, että me ei oikein tiedetä, että milloin se tapahtuu ja missä se tapahtuu. En mä tiedä, suostutko kertoa tästä, mutta anna nyt pieni joku paljastus, että milloin tämä tapahtuu ja missä. Saat se kertoa? No, mä en saa kyllä tietää. Mä en saa kertoa. Minäkään en ole se hölösuu tällä kertaa. Mutta tätä on kuvattu Suomessa ja ulkomailla keväällä ja syksyllä. Joo, nyt jotain, onko jotain tuttua tulossa? No, kyllä siellä varmasti on niitä tuttujakin piirteitä, mutta kyllä me nyt tehdään ihan tämmöinen uusi 2.0 Vain elämää. Siellä on vanhaa, mutta siellä on myös uutta.
Martina, mitä sä haluat nyt sanoa kaikille, jotka tulla odottaa uutta kautta omasta puolestasi? Mikä sun viesti on meille suomalaisille ja kaikille Supin katselijoille? Tehdään musiikkia tunteella ja rakkaudella ja samoin katsotaan ohjelmaa samalla tunteella. Ai, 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 ai.